Tämä on tämmönen Korupeilin tämmönen hieno lasitehdas, tai tämmönen lasittamo. Ja me haluttiin tehdä tämmönen hieno lavasta, lasista. Ja se oli kaikista kätevin tehdä täällä, koska se olisi ollut hirveän vaikeeta. Tarvitaan tämmösiä isoja koneita liikuttaa noita lasipintoja, tämmösiä imukuppihommia, niin täällä oli sit pakko täällä tehdä. Miten sä meinaat käyttää tätä lasia videossa hyväksi? No, tässä on idea sellainen, että bändi on tuolla sisällä ja ne ei näe tuolta ulos. Ne näkee vaan oman heijastuksensa tuolta ja tässä on tyttö, Ninja, joka sitten niinku näkee tänne sisälle, mutta pojat ei näe tyttöä. Minkälaista videota te olette täällä tekemässä tänään? Rock-video. Vähän rockimpaa kuin se Joinme. Tällainen paljon valoja ja yksi oikein kaunis nuori neiti. Meitä nyt kuvataan kohta takapäin, meidän perseet näkyy tuossa. Mm. Harmittaako teitä muita, kun Ville on niin paljon esille ja te ette ole? Ei. Niin ehkä muuta vittu. Siinä tulee nyt muutos. Ei se sillä lailla. Mä venän sitä luuttuu. En mä oikein muu kiinnosta. Mikäs tässä videon kuvauksessa on ollut niin kuin ikävintä? Viettää paljon aikaa Antto Melasen. Ei kuvaa, kun se on Antto Melasen. Me entisen kusipää kosketin soittajan kanssa, jonka kanssa on mahdoton tehdä työtä, yhteistyötä. Ja Antto on täällä häärännyt ja tehnyt meille sämpylöitä ja laittanut niin kaikki lihottavia ja haittavia ainesosia joukkoon liian. Ja arsenikkia. No niin. No miksi Antto on täällä? Nyt sä haluu mennä. Antto. En mä tiedä. Se vaan jotenkin. Harrastus Lusmus ja siviilipalveluksesta tulla tänne hengaan viikonlopuksi. Mikä on sinun suosikki rock-klisee? Se on toi Ville tommonen Jeesus-homma. Tekee näin. Se on hienoa.